sen kyllä niin kuin tavallaan ikä tässä on opettanut, että kyllä me ollaan kaikki niin erilaisia. Ja tavallaan niin kanssa niin kuin ihmisten odotusarvot siitä, että minkälaista ohjausta saa, on hirveän erilaisia. Täytyy niin kuin pystyä segmentoimaan ihmiset, että tälle pitää antaa paljon tarkempaa ohjausta, tai että tälle pitää nimenomaan antaa hyvin ylätaso-ohjeet, tai hän turhautuu. Et kyllä niin kuin pitää tavallaan pystyä tyypittämään ne ihmiset, että näkee sen. Mun työpäivä alkaa yleensä sillä, että kun mä herään aamulla ennen perhettä, niin mä otan älypuhelimen tai iPadin ja tsekkaan, että onko tullut jotain tärkeitä e-maileja yön aikana. Tai sitten vähän katson niin kuin jotain uutissaitteja ja katson, että mitä maailmassa on tapahtunut. Ja sitten katson kalenterin, että mitäs tänään piti tehdä. Että tavallaan saa semmoisen niin kuin alun siihen päivään, että tietää, että mitä on odotettavissa. Mä ihailen ihmisiä, jotka pääsee siihen, että heillä on inboxin ollassa. Että mä en todellakaan ole kyllä niitä ihmisiä. Mä aika lailla tavallaan niin kuin purskeittain hoidan sitä mun sähköpostia. Että aina otan sitten, kun löytyy tavallaan tyhjä kolo kalenterista tai sitten iltaisin, niin käyn niitä läpi. Mä pyrin siihen, että tavallaan mun tavoitteena on se, että mä pääsisin tämmöiseen niin kuin yhden kosketuksen peliin, että tulee e-maili, niin sitten se niin kuin kerralla lukee, kerralla tekee sille jonkun päätöksen, että vaatiiko sitä jotain toimenpiteitä, mutta ihan en ole vielä päässyt mun tavoitteeseen, mutta se on niin kuin mulla kumminkin työn alla. Älypuhelimen ympärillä tietenkin mun elämä pyörii, että se on ihan ylivoimaisesti mun tärkein työkalu. Sitten totta kai niin kuin edelleen läppäri, mutta kyllä nyt niin kuin iPad koko ajan niin kuin valtaa isompaa osaa mun elämästä kyllä silleen niin kuin kätevänä työkaluna. Ja applikaatioissa mä oon enemmän tämmöinen ollut kyllä niin kuin kokeilija, että vähän aina niin kuin kokeillut, mutta että nyt tällä hetkellä niin kuin toi Google Apps-maailma on niin kuin kyllä imaissut, mutta että sieltä on nyt löytynyt tavallaan, että siellä on nyt koko mun niin kuin työympäristöni on siinä Google Apps-maailmassa, että se on kyllä osoittautunut tosi hyväksi palveluksi. Kyllä se on just se, että kun tulee joku semmoinen tilanne, että pääsee, että on joku vaikka ollut pitkäaikainen ongelma, jota on mietitty, tai niin kuin pähkinä, jota on yritetty niin kuin ratkaista, ja sitten pääsee fiksussa seurassa se ratkoon, ja sitten tuntuu, että niin kuin yhdessä on saatu semmoinen aha-elämys, niin siitä tulee yleensä sit se, että niinku fiilis, että nyt on saatu jotain aikaiseksi. Niin, mä pyrin siihen, että mä pystyisin tavallaan speksaamaan sen, että okei, tämä on se juttu, jota mä yritetään saada aikaiseksi. Tavallaan niinku kuvaisin lopputuloksen. Ja ehkä siihen varmaan jotain reunaehtoja ja semmoista, mutta että sitten jättäisin ne detaljit enemmän sitten ihmisille itselleen sitten ratkottavaksi ja keksittäväksi. Mutta sen kyllä niin kuin tavallaan ikä tässä on opettanut, että kyllä me ollaan kaikki niin erilaisia. Ja tavallaan ne kanssa niin kuin ihmisten odotusarvot siitä, että minkälaista ohjausta saa, on hirveän erilaisia. Että kyllä enenevässä määrin näkee sen, että siinäkin kyllä se on niin kuin tehtävä se, että täytyy niin kuin pystyä segmentoimaan ihmiset, että tälle pitää antaa paljon tarkempaa ohjausta tai että tälle pitää nimenomaan antaa hyvin ylätaso-ohjeet tai hän turhautuu. Et kyllä niin kuin pitää tavallaan pystyä tyypittämään ne ihmiset, että näkee sen. Ja palautteessa samoin kanssa, että kaikkihan haluaisi palautetta ja sitä aina saa liian vähän, niin siinä mun progis on se, että mä yritän oppia sen, että mä antaisin palautetta siinä tilanteessa, että toi meni hyvin tai että mietipä tota. Enkä niin, että odotan sitten kuukauden päähän, jolloin on niin kuin virallinen keskustelu. No just se, että miten tekee töitä. Tavallaan se, että oppii tekemään töitä muiden ihmisten kautta. Että se, että nuorena niin kyllä mä niin kuin olin paljon enemmän se, että halusin niin kuin nyhrätä itsekseni jotain juttua ja sitten tuun sen valmiin tuotoksen kanssa. Ja se on ollut niin kuin mulle itselle se suurin, tai ainakin mistä mä oon itse nauttinut eniten muutoksesta, että oppinut menemään siitä, että tekee itse jotain siihen, että tekee muiden ihmisten kautta ja sitten tavallaan niin kuin pystyy saamaan isomman vivun kanssa siihen, että mihin pystyy vaikuttamaan itse. Onko se nyt sitten työtapa tai jotain muuta, mutta että tavallaan se, että miten niin kuin selkeästi pystyy kommunikoimaan, tavallaan asettaa ne tavoitteet ja kommunikoimaan sen, että
niin kuin tämän vuoksi tämä on tärkeä tavoite. Ja sitten niin kuin pitää huoli, että ihmiset tosiaan niin kuin ymmärtää, että mitä siellä mun päässä liikkuu, että mitä mä niin kuin yritän pyytää heiltä. Ja siitä mä saan niin kuin toistuvasti palautetta toisaalta, mutta itsekin niin kuin koen sen, että tavallaan pitäisi pystyä sanomaan paljon selkeämmin se, että se on niin kuin, mitä me ollaan nyt tekemässä.